Tervetuloa tutustumaan klassiseen musiikkiin. Oletko koskaan miettinyt, miksi Bach, Sibelius tai nykypäivän konserttimusiikki kuulostavat niin erilaiselta? Tai miksi jotain kappaletta on helpompi kuunnella kuin jotain toista? Toivon, että tämä video antaa vastauksia ja vinkkejä yleisimpiin kysymyksiin, joita minulla on tullut vastaan klassisen musiikin saralla. Koska musiikki on ollut osa ihmisen elämää aina, meillä on syntynyt valtava määrä musiikkia. Jotta tätä valtavaa määrää olisi helpompi tutkia ja etsiä sieltä sitä, mitä itse haluaa kuunnella, meidän on hyvä jaotella sitä hieman. Tutustutaan siksi klassisen musiikin aikakausiin. Klassisen musiikin renessanssi syntyi kirjoitetussa muodossa 1400-luvulla rikkaaseen ja kukoistavaan Pohjois-Italiaan. Sinne kulkeutunut tietotaito sekä varallisuus antoivat pohjan monelle Euroopan sivistyksen saralle, kuten musiikille. Barokki sai alkunsa muun muassa Ranskan aurinkokuninkaan hovissa. Kukoistava hovielämä tarvitsi tanssimusiikkia ja samalla duuri sekä molli vakiintuivat. 1700-luvulla musiikki alkoi saada määritelmiä, kuten sinfonia ja sonaatti. 1800-luvulla romantiikka nosti esiin tunteet, sankarit ja historian. Säveltäjät etsivät omaa ääntään laajentamalla siihen asti musiikin tuntemia rajoja. 1900-luvulla Euroopassa syntyi maalaustaiteeseen nojaava impressionistinen tyylisuunta ja monia muita erilaisia tyylejä. Osa etsi ääntä sävelten välistä tai ulkopuolelta, syntyi mikrointervallit ja käsite hälystä osana klassista musiikkia. Mä oon kapellimestari Satu Simola ja tällä hetkellä mä johdan ja sävellän työkseni. Mä oon päätynyt klassisen musiikin pariin oikeastaan vähän vahingossa. Se oli mulle rakas harrastus ja sitten sattui muutama merkittävä opettaja oikeaan aikaan, tuuppas vähän oikeaan suuntaan ja hupsista mä huomasin, että mustahan on tulossa ammattimuusikko. Klassista musiikkia kannattaa kuunnella sillä tavalla, että luopuu kaikista odotuksista ja oletuksista. Ja luopuu siitä, että mun täytyy nyt tulkita tätä jollain tavalla ja mun täytyy löytää tähän joku juoni ja löytää joku storia. Jos mä en löydä juonta, jos mä en löydä tähän nyt sitä punaista lankaa, niin sit mä oon jollain tavalla epäonnistunut tässä mun kuuntelussa. Kuuntelee ja antaa musiikin tulla ja antaa musiikin mennä. Ja se riittää. Klassisen musiikkiin voi päästä sisälle aika monella eri tavalla nykyään. Ihan ensimmäisenä mulla tulee tietysti mieleen konsertissa käynti. Se on kokemus vailla vertaa. Sitten ihana asia on netti. Nykyään siellä on todella paljon materiaalia. Orkesterit tuottaa itse, muusikot tuottaa itse sinne kaikenlaista sisältöä. On taiteilijahaastatteluja, ihan musiikkia, kaikenlaista sellaista, mitkä voi antaa lisää arvoa sille, mitä kuuntelee. Ja varmasti auttaa se, että jos itse vähän laulaa tai kokeilee vähän soittaa jotain. Klassisen musiikin parissa on usein tultu kysymään sitä, että miksi tämä on näin vaikeaa. Ja mun jotenkin, miten mä oon sen ajatellut, on sillä tavalla, että musiikissa on kaksi elementtiä, jotka ovat ylitse muiden. Ne dominoi todella paljon meidän kuuntelukokemusta. Toinen on rytmi ja toinen on harmonia. Ja rytmi ja harmonia helposti antavat meidän odottaa tietynlaisia asioita. Ja sitten jos meiltä viedään joko se rytmin tuoma polku tai harmonian tuottama oletusarvo pois, niin yhtäkkiä korva onkin hukassa. Se ei tiedä, että mitä nyt pitäisi tehdä. Tuntuu siltä, että tämä on jotenkin kauhean vaikeaa. Mä en saa tästä kiinni. Ja sen sijaan, että kuuntelis rytmiä tai harmoniaa, niin entäs jos kuuntelis vaikka jännitettä ja purkausta ja sointiväriä tai sen sijaan, että ajattelis, että mä nyt astun jollain tietyllä polulla ja nyt mä lipesin siltä ja mä en tiedä, missä mun pitäisi olla, niin rohkeasti leijuukin vaan avaruudessa ja katselee ympärilleen ja ei tarvitse mennä minnekään. Kapellimestarin tehtävä orkesterissa on ymmärtää kokonaisuutta ja hänellä täytyy olla taiteellinen visio siitä kokonaisuudesta. Orkesterimuusikolta vaaditaan valtavaa taitoa, ihan tällaista jo herkkyyttä sille yhteiselle aistimiselle. Tietysti täytyy hallita se oma soitin niin hyvin, että sillä pystyy toteuttamaan ja tuottamaan sen, mitä sävellys vaatii ja mitä toisaalta mitä kapellimestari pyytää. Ja toisaalta sitten täytyy kuunnella muita, täytyy osata ymmärtää sitä, mitä kuulee. Ja hankalimpana sitten se, että jos ei kuule, täytyy silti pystyä toteuttamaan sitä omaa funktiota siinä ympäristössään. Ja tähän auttaa tietysti sitten kapellimestari ja katsominen. Orkesterin koot vaihtelee tosi paljon. Isossa sinfoniaorkesterissa on reilu 100. Sitten on pienempiä kokoonpanoja ja
tämä kuuluisa Mahlerin sinfonia, sanotaan, että se on sinfonia tuhannelle. Mutta toki niin monta esiintyjää ei ole, mutta voi olla useita satoja ihmisiä lavalla, jos on tämmöisestä oikein suuresta teoksesta kyse, jossa on kuoro ja orkesteri ja solistit ja kaikki. Klassinen musiikki parhaimmillaan minulle on sitä, että jollain tavalla aika katoaa. Ihminen löytää olemiseen sellaisen kronologittoman olotilan, että ihminen pystyy olemaan yhdessä yhteydessä muiden ihmisten kanssa sellaisella tasolla ja tavalla, jota oikeastaan ei voi saavuttaa muulla tavalla kuin musisoimalla yhdessä. Kun musisoidaan yhdessä, niin se ei ole vaan se, että siellä ollaan me muusikot keskenään, vaan myös se säveltäjä, joka on mahdollisesti ollut kuolleena jo X määrä vuosia, antaa sen oman läsnäolonsa siihen hetkeen. Ja silloin ollaan jo enemmän tällaisen humanismin suuremman sfäärin äärellä. Musiikkiin sopii oikeastaan tämmöinen keittiövertaus aika hyvin. Meillä on olemassa erilaisia keittiöitä. Toisissa on pienet fasiliteetit ja pari erilaista ruokalajia, mitä siellä voi valmistaa ja that's it. Ja sitten meillä on klassinen musiikki oikeastaan tämmöinen suuri gourmet-keittiö Michelin tähdillä. Ja sieltä löytyy valtava määrä ruoka-aineksia, joista voi laittaa valtavan määrän annoksia, jotka täytyy valmistaa suurella määrällä ammattitaitoa. Tähän loppuun mä ajattelin kertoa teille pari vinkkiä klassisen musiikin kuunteluun. Vinkki 1. Kuuntele kovalla. Klassinen musiikki on dynaaminen laji. Ja värit, jännitteet ja arkkitehtuuri pääsevät paremmin oikeuksiinsa, jos meillä on riittävä määrä kontrasteja. Vinkki 2. Kuuntele sama kappale useampaan kertaan. Tuttuuden tunne helpottaa korvaa kuuntelemaan. Vinkki 3. Anna musiikille hetki aikaa kehittyä. Klassinen musiikki rakentelee rauhassa. Vinkki 4. Kuuntele jännitystä ja purkausta sekä äänenlaatua. Tämä on musiikin ytimessä, kun me hengitämme sisään, rakennamme jännityksen ja kun hengitämme ulos, puramme sen. Tämä löytyy musiikista. Onko ääni jännitteinen, laulava, kepeä? Mitä muusikko haluaa antamallaan äänellä oikeastaan kertoa? Ja vinkki 5. Ihmisellä on erilaisia päiviä. Kaikesta ei tarvitse tykätä. Aina ei jaksa kuunnella. Kuunteleminen on matka ja klassinen musiikki tarjoaa siihen upean foorumin.